Mikko Manner, paluu Kärppän Uttuun muutaman vuoden tauon jälkeen. Miltä se tuntui astua tuohon valmentajakoppiin? No tosi hyvältä, että vaikka oli yöllä nukkuu ja tuttuja naamuja oli heti vastassa, niin vähän niin kuin kotiin olisi tullut. Kaikki tietysti muistaa, mitä kaikkea saavutettiin edellisellä Oulun stintillä, niin mitä uutta sä oot ottanut matkalta mukaan ja tuot nyt tähän ryhmään? No sitä kuuluisaa elämänkokemusta on karttunut aika hyvin ja sitten vähän oppinut näkemään niin kuin tämän suomalaisen jääkiekon ulkopuolelle. Et toivon mukaan sieltä on tullut sitten myöskin semmoisia tiettyjä pelillisiä pieniä viilauksia, millä pystytään kehittämään ja auttaa joukkuetta. Mutta varmaan semmoinen iso juttu on kumminkin, että oma itsetuntemus on lisääntynyt ja sitten ehkä aina sitä on kuvitellut, että se valmentajuus on niin kuin itsestäänselvä asia, että sitä saa tehdä vuodesta toiseen, mutta ei se olekaan aina niin, että pitää olla ylpeä, että saa kuulua ja saa mahdollisuuden nyt tänään astua tähän kärppäjoukkueeseen loppukaudeksi. Ja toi Havu Mäntymä on tietysti uusi tuore päävalmentaja, niin mukava päästä häntä auttamaan ja tukemaan ja toivon mukaan niin musta on sitten hänelle apua sitten ehkä semmoisissa tilanteissa, mitä itse on jo kokenut. Kyllä. Ja no tästä lähdetään nyt sitten kevättä rakentamaan. Sä pääset heti penkin taakse tuolla Hämeenlinnassa, niin nähdäänkö siellä kentällä jo sun käden jälkeen jollain tavalla? No ei varmaan nähdä, että pala kerrallaan yritetään tulla ja tuoda. Katsotaan noin meidän roolit tuolla rauhassa keskenään ja sitten yritetään auttaa joukkuetta tosiaan pikkupala kerrallaan, että ei informaatio tulva monta kertaa, mitä olisi helppo tuoda, kun kaikilla on intoa paljon valmennustiimissä, niin se sitten saattaa vähän jähmettää sitä joukkuetta. Et tuetaan joukkuetta pala kerrallaan ja tehdään coachit yhdessä. Yritetään tietysti koko ajan kehittää omaa toimintaa, yksittäisiä pelaajia ja joukkueen pelaamista, mutta hoidetaan sitä kuuluisaa omaa ruutua eikä lähdetä liikaa hyppimään. All right. Mahtava nähdä sinut takaisin Oulusta. Tervetuloa. Kiitos.